Siellä joukkuekilpailussa. Ja tässä on tuo hyppyjärjestys ensimmäisten kuuden osalta. Ja käännetyssä paremmuusjärjestyksessä tuohon alkukilpailuun nähden jälleen hypätään. Ja niinpä Julia Propopchuk Ukrainasta on totta kai suurin ennakko suosikki. Kaksi Euroopan mestaruutta jo aikanaan Propopchukille. Iira Laatunen hyppäsi ihan hienot kisat ja Iiran pistemäärä tuossa alkukilpailussa oli 251,2 pistettä. Ehkä tasaista suorittamista. Ehkä tuo viimeinen hyppy sitten pikkuisen jäi vaan kaivelemaan siellä. 5.5 tuli siitä. Mutta se nähdään nyt sitten, katsotaan mitenkä käy. Tässä on Saksaa edustava Kieu Duong, jonka avaushyppy on eteenpäin 3,5 volttia taittaen. 3 tasan kerrointa, niin kuin näette. Ja näin alkaa kilpailu, jossa on 12 kilpailijaa ja naisilla, niin kuin hyvin tiedätte, 5 hyppykierrosta. Se ei ehkä ollut ihan parasta Duongia se. Hänellä oli kyllä suuria vaikeuksia alkukilpailussa nimenomaan tässä hypyssä. Duong sai tästä vain 27 pistettä silloin, mutta kyllä tämä veteen tulo nytkin verottaa, mutta ei ehkä ihan niin paljon. Representing Finland, Iira Laatunen. Ja sitten menee yli, mutta sitä ei näytetä ihan loppuun asti. 4,5 jää voimaan ja itse asiassa kaikki 4,5 jäävät voimaan. Näin se menee ja 40-50 oli tuo pistemäärä. Ja sitten Iira. Iira Laatunen. Ja Iiran hyppyhän on ei tietenkään eteenpäin, vaan se on sisäänpäin. 2,5 volttia taittain. Siinä on 2,8 kerrointa. Parempi ehdottomasti kuin Duongilla. Iira sai tästä 51,8 pistettä alkukilpailussa 6.5. Ja kyllä tästä varmasti 6.5 hyvin voi antaa 7. Miksi ei? Ehkä tuo veteen tulo pikkuisen verottaa, mutta kyllä se 7 hyppy on. Eikä tarvitse vetää edes kotiin päin. Näin se käy. 6.5 jäävoimaa ja 2,7. Eli Iiralle 57,40 pistettä. Eli melkein 7 pistettä enemmän kuin alkukilpailussa. Hyvä alku. Sofia Reisinger Unkarista hyppää saman hypyn kuin Iira. Eli 2,8 toki hänelläkin kerroin. Hyvä veteen tulo. Unkarin Reisinger hyppää hieno hypyn ja ilmeisesti nyt 3 hyppääjän jälkeen menee kyllä ykköseksi. Iiran johtopisteet siis 57-40 tässä vaiheessa. Kyllä se on 61,6 pistettä, 7,5 jää voimaa, oikein hyvä, erinomainen hyppy Reisingerille, joka parantaa vielä enemmän. Hän sai 54,6 tuossa alkukilpailussa tuosta. Sitten Villo Kormos, toinen Unkarin hyppääjä, hän hyppää ulospäin 2,5 volttia kerien, kyllä, 2,7 kerroin. Ja hyvä veteen tulo, hänelläkin vähän roiskeinen, mutta siisti hyppy. Hyvä ojennus jaloissa.
Ja kyllä se hyvältä näyttää veteen tulo, siinä vaan tuo veden rikkominen on niin voimakas, että se roiskauttaa vettä aika paljon. 54 tasan. Se on sen verran helpompi hyppy kuin Iiralla, eli Iira pitää tuon kakkossijansa neljän kilpailijan jälkeen. Noemi Patki Italiasta hyppää eteenpäin 3,5 volttia taittain. Hyvä hyppy. Ei parasta Noemi Patkia, mutta erittäin hyvä hyppy kuitenkin. Ja vielä siihen nähden, että hänellä oli tosi suuria vaikeuksia alkukilpailussa. Tässä hypyssä hän sai vain 34,5 pistettä tästä. Kyllä tästä nyt toisella lailla tulee pisteitä, 3 kerroin tasan. Ja ykköseksi menee 63 pistettä, Iiralla siis 57,4 ja siinä välissä Sofia Reisinger 61,6. Ganna Krasnolczyk on eteenpäin 3,5 volttia taittaen samalla tavalla kuin äskeinen hyppääjämme Unkarin Batki. Tämä oli todella hyökkäävä hyppy. Hyppääjä Krasnolczyk on vasta 17-vuotias. Junioreitten hopeaa parin vuoden takaa on jo ukrainalaisella. ...66 pistettä ja kärkeen. Eli Krasnolczyk, Patki, Reisinger kärjessä kaikilla yli 60 pisteen. Laura Marino. Hän hyppää sisäänpäin 2,5 volttia taittaen ja siinä on 2,8 kerrointa. Oikein hyvä hyppy, oikein hyvä veteen tulo varsinkin. Kolme vuoden takainen junioreitten Euroopan mestaruus pronssimitalisti, eli nyt sitten on aika lunastaa niitä lupauksia ja olla täällä aikuisten kisassa myös kärkitaistelussa mukaan. Yulia Koltunova, Russia. Arm stand forward, double somersault, one twist, transition. Ja Laura Marino menee kakkoseksi, 64,4. Oikein hyvä. 1,6 pistettä erottaa kärkipaikasta ja Ganna Krasnolczykista. Yulia Koltunova Venäjältä hyppää käsiltä eteenpäin 2 volttia. Koko kierteellä. Koltunova oli viides alkukilpailussa. Ehkä pieni pettymys jopa siinä mielessä. Tuo kakkoshyppy hänellä silloin petti. Tästä tuli vielä 65 pistettä oikein mukavasti. Nyt tulee 71,3. Loistava alku. Tosiaan katsotaan sitten tuo seuraavan kierroksen hyppy, joka oli se kompastuskivi, koska Koltunovaahan kyllä mitaleille veikataan, mutta oli tosiaan vasta viides. Maria Kurjo, Saksa. Eteenpäin 3,5 volttia. Taittain. Se on se näkökulma, mistä kilpailijat näkevät tuon
hypyn ja hurjaltahan se näyttää näin television välitykselläkin. 66 pistettä ja näin on Kurjo kolmantena. Koltunova, Krasnoltsy, Kurjo. Mutta vielä on kolme parasta alkukilpailun hyppääjää jäljellä. Sarah Barrow, Iso-Britannia lähtee käsiltä taaksepäin. 2 volttia 1,5 kierteellä. Kolme pilkku kaksi vaikeutta. Varsin hyvä. Sarah Barrowlta hyvä alku. Sarah Barrow otti tästä 59,2 pistettä. Alkukilpailussa väittäisin, että nyt tulee paremmat pisteet. Vaikka siinä vähän käsi irtoaa tuosta paketista, niin ei se ole vielä niin iso virhe, etteikö tässä hyviä pisteitä tulisi. Hyvin vielä antaa vauhtia. Siinä oli se pieni ongelma, mutta seiskapuolikkaat jäävät voimaan 72 pistettä ja ykköseksi. Ja sieltä tulee jo Tonja Kautz, britti. Pikkuisen roiskeisempi veteen tulo Kautzilla. Hän oli kakkonen siis alkukilpailun jälkeen ja sai tästä 62,4 pistettä alkukilpailussa. Pikkuisen jalkojen ojennuskin siinä rikkoutuu ja ihan nyt ei nähty loppuun asti, mutta kyllä siinä veteen tulossa ongelmia oli. Ei varmasti ole kovin tyytyväinen. 62,4 eli täsmälleen samat kuin alkukilpailussa, mutta järjestään täällä kaikki muut ovat kyllä parantaneet alkukilpailusta. Yksi nainen jäljellä avauskierroksella. Julia Propopchuk, Ukraina. Eteenpäin 3,5 volttia taittain puolustava Euroopan mestari ja alkukilpailun voittaja. Oikein vahva alku, ei mitään vikaa. Siinä oli 76,5 pistettä jo alkukilpailussa ja miksi ei tästä nyt 8,5 voisi antaa tästäkin hypystä. Ja puoli pistettä, 8,5 jäävät voimaan. Siellä on Itävallan tuomari antanut jopa 9 tuosta hypystä. Kova juttu. Eli Propopchuk odotetusti ykkösenä. Iira Laatunen on 9. avauskierroksen jälkeen. Eli siinä mielessä hyvin, kun 11 oli tuon avauskierroksen jälkeen. Alkukilpailun jälkeen. Siinä tulee sitten hyvin kerkisimme mukaan. Kiu Duong Saksasta on käsiltä taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä 3,2. Erittäin hyvä käsin seisonta ja hyvä hyppy kaiken kaikkiaan. Oikein hyvä. Mutta tuo veteen tulo tietysti ei ole ihan täydellinen, kaukana siitä, mutta joka tapauksessa kyllä on Duongkin aloittanut ihan mukavasti kilpailussa. 60 pistettä, paljon enemmän kuin alkukilpailussa tästä samasta hypystä, 51,2 silloin. Ja sitten Iira hyppää eteenpäin 3,5 volttia kerien. Pikkuisen on roiskeinen tuo veteen tulo. 6, 6,5. Tässä on 2,7. Pikkuisen hajoaa jalat, jalkojen ojennukset siinä.
Mutta sivultahan katsovat tuomarit, niin kuin näette tästä kulmasta, se näyttää oikeinkin hyvältä. Roiskeisempi veteen tulo kuin ensimmäisessä hypyssä. 49.95, mutta edelleen, ei itse asiassa täsmälleen samat pisteet kuin alkukilpailussa tästä hypystä Iiralle, eli ei mikään katastrofi, ei missään nimessä. Sofia Reisinger Unkarista hyppää kierrehypyn taaksepäin, 1,5 volttia 2,5 kierteellä, 2,8 vaikeusaste. Se näytti pitkään hyvältä tuo hyppy, mutta sitten tuo veteen tulo siinä roiskeita kyllä yllättävänkin paljon. 5.5, 6.5, 5.5, 6. Eli Iira piti kyllä Duongin takanaan edelleen sellaisella 6 pisteellä. Siinä mielessä Iira hyvin vielä mukana taistelussa. Katsotaan kuinka käy sitten Reisingeria vastaan. 50 pistettä menee ykköseksi tuon avaushyppynsä paremmuuden takia. Ja katsotaanpas kuinka paljon unkarilainen nyt sitten on Iiraa edellä. Villo Kormos kuitenkin, toinen unkarilainen. 5 pistettä on Reisinger edellä Iiraa. Ja sitten Villo Kormoksen hyppy on sitten tämän toisen kierroksen ylivoimaisesti paras tähän mennessä. Oi oi, 8.5 jää voimaa ja ykköseksi ylivoimaisesti 122 pistettä. 10 pistettä erottaa toiseen unkarilaiseen Reisingeriin, joka on siis kakkosena tällä hetkellä. Noemi Batki siellä ei oikeastaan kauheasti keskittynyt, naureskeli vain ja sitten tulee häneltä käsiltä lähtevä eteenpäin 2 volttia koko kierteellä. Siinä on 3,1 vaikeutta tuo Noemi Batkin sarja, on tosi vaikea. Oikeastaan viimeinen hyppy vain on alle 3 kertoiminen. Vähän jää vajaaksi, ei auta mikään. Ei auta mikään kyllä Noemille. Noemi Batkille jää nyt siinä kyllä mietittävää tuon hypyn jälkeen. Se ei ehdi valmistua veteen tullessaan. Hänellä oli tässä ja edellisessä hypyssä nimenomaan isoja vaikeuksia. Alkukilpailussa ensimmäinen hyppyhän meni tässä loppukilpailussa hyvin, mutta nyt ne samat vaikeudet, mitä oli tuossa alkukilpailussa tässä käsiltä lähtevässä, tulee esiin. 38.75 oli alkukilpailussa ainoastaan pisteet tästä hypystä. Eikä nyt ihan hirveästi enempää tule. 46.5, se on paha pettymys, koska periaatteessa Noemi Batkilla katsottiin olevan jopa mitalimahdollisuuksia, mutta kova kilpailuhan tässä on. Kanna Krasnolczyk hyppää sisäänpäin 2,5 volttia kerien, 3,2 siinäkin kerroin. Ajai, veteen tulo aivan valtava epäonnistuminen. Noemi Batki Italiasta edellinen hyppääjä, muuten ei ole enää kuin 2 pistettä Iiraa edellä. Tuo oli kyllä ongelma, Krasnotsykin veteen tulo. Hän epäonnistui alkukilpailussakin tässä hypyssä pahemman kerran, ei saanut 30 pistettä ja kyllä se vaikeaa on nytkin. Laura Marino, arm stand forward, double somersault punt. 36.8, vähän paremmin sentään kuin alkukilpailussa, mutta jää kahden hypyn jälkeen Iira Laatusen taakse. Iira Laatunen on neljäntenä tässä vaiheessa, kun Laura Marino käsiltä eteenpäin 2 volttia.
half, seven, seven and a half, seven and a half, seven and a half. Viisikymmentäneljä pistettä tuosta seitsemästä ja puolesta, jotka jäivät voimaan, eli siinähän oli helpoin hyppy, mitä tässä kilpailussa nähdään, 2,4, vaikka se käsiltä lähtee, niin muuten se oli niin helppo, että 2,4 oli vain kerrointa. Julia Koltunova hyppää taaksepäin 3,5 volttia kerien, ja siinä on vaikeutta 3,3, eli kaksi peräkkäistä hyppyä, jossa on melkein yhden koko kertoimen verran eroa, eli 3,3, tosi vaikea hyppy. Ehtii juuri ja juuri. Aggressiivinen hyppy, erittäin hyvä. Totta kai veteen tulo olisi voinut olla vielä vähemmän roiskeinen, mutta kun ottaa hyvin vaikeuden huomioon, niin kyllä tässä ehdottomasti Julia Koltunova voi olla hyvin, hyvin tyytyväinen tuo hyppy. Seitsemänkymmentäviisi yhdeksänkymmentä, 7,5 erittäin korkeat pisteet. Julia Koltunovalle siis kärkipisteet tässä vaiheessa ylivoimaisella tavalla. Yli 20 pisteen, 25 pisteen etumatka kakkoseen tällä hetkellä, mutta neljä hyppääjää vielä tätä kierroksen toista kierrosta hyppäämättä. Maria Kurjon käsiltä taaksepäin 2 volttia puolella toista kierteellä. On 3,2 vaikeusasteinen hyppy. Ei hassumpaa. Olympiakisoissa pääsi välierävaiheeseen, jäi 17 sitten loppujen lopuksi, eli loppukilpailupaikka Lontoossa jäi haaveeksi, mutta nyt ollaan sitten Euroopan mestaruuskisojen loppukisassa ja varsin hyvällä otteella. Oikein hyvää. 68-8. Kakkoseksi tässä vaiheessa Julia Koltunovan taakse. Mutta eroa on 13 pistettä lähestulkoon. 12,4, kun ollaan tarkkoja. Sitten Sarah Barrow. Ensimmäisen hypyn jälkeen kakkonen. Hyppää sisäänpäin 3,5 volttia kerien. Hyvä. Pikkuisen hidas tuo lähtö, mutta ehtii sittenkin. Pikkuisen menee yli. Ei tästä seiskaa kyllä kovin paljon ainakaan kovempaa tule kuin seiska. Ai, vähän jää vielä tuo ojennuskin. No, se on hidastuskuva, josta tietysti on vähän turha sanoa mitään, kun se on niin 6,5 jää vain. Ja 60 pistettä nippa nappa sai Sarah Barrow ja on varmasti vähän pettynyt. Sitten Tonya Couch, Ison-Britannian toinen edustaja. Hän hyppää sisäänpäin saman hypyn kuin Barrow äsken. Ja roiskeista on tuo veteen tulo. Nopeammat voltit kuin maannaisellaan, mutta sitten ei ehdi saada valmiiksi. Ja kyllä siellä vaan 5,5 jää voimaan. Yksi sellainen, 5,5 ja 6,5, eli ei ollut britti. Hyppääjien toinen kierros ollenkaan hyvä, mutta mikä on sitten Julia Propopchukin vastaus? Hän hyppää saman hypyn kuin olemme kaksi edellistäkin nähneet, eli se on tuo taaksepäin 3,5 volttia kerien. Onhan se loistava.
siinä on se malli, niin miten tuo hyppy hypätään. Se oli ehkä paras tämän kierroksen hypyistä. Toki Julia Koltunovankin hyppy oli mainio, mutta kyllä tästä vieläkin enemmän pisteitä varmasti tulee. Hienosti veteen. And so, ladies and gentlemen, that brings us to the end of the second round of dives. Three more rounds of dives to go. Oikein loistavat ojennuksetkin vielä. And the current standings are on the scoreboard for you now. 73,6, eli vähän vähemmän tulee kuin Koltunovalle, mutta kärkeen kuitenkin, koska se ensimmäinen hyppy oli niin hyvä, mutta ei ole kuin sellainen kolmen pisteen ero ukrainalaisella Venäjän Koltunovaa, niin kuin näette. Ja kymmenes on Iira Laatunen tällä hetkellä, niin kuin ensimmäisenkin hypyn jälkeen, mutta lähempänä 9. sijaa kuin ensimmäisen hypyn jälkeen. Ja sitten otamme nauhalta tämän kolmannen kierroksen ensimmäisen hypyn Kiudongin taaksepäin 3,5 volttia kerien. Ja jälleen jää vähän vajaaksi, tai nyt jää vajaaksi. Tuo veteen tulo ei ole ihan parhaimmillaan nyt ollut. Tuo, ei toki tämä ollut huonoin hänen hypyistään, mutta silti alle 60 pistettä. Ja sitten tulee Iira Laatusen käsiltä lähtevä hyppy, jonka hän on valinnut taaksepäin 2 volttia puolella kierteellä. Se on 2,7. Eli sehän nyt on selvää, että Iira Laatusen sarja on helpoimpia ja sillä ei tietenkään noin helpolla sarjalla hätyytellä sitten missään tapauksessa tuota 5-6 kärkeä, mutta kysymys onkin nyt kokemuksesta ja huippuseurassa sitten on hyvä venyä ja tuo oli oikein nätti hyvä hyppy. Pikkusen alle 50 pistettä sai Iira tästä alkukilpailussa, nyt on täydet mahdollisuudet ottaa enemmän. Jää vähän toispuoleiseksi tuo työntö, ponnistusvaihe ei ihan tule 50 pistettä, 47,25, eli pikkuisen 2,5 pistettä vähemmän kuin alkukilpailussa, se oli harmi. Reisinger, Sofia Reisinger Unkarista, jolla oli edellisellä kierroksella pikkuisen vaikeuksia, hän on 8. käsiltä lähtee hänenkin, mutta se on eteenpäin. 2 volttia taittain 2,4, se on se helpoin hyppy, mitä täällä tehdään. Ja se onnistuu hyvin, mutta tosiaan muistaa, että täytyy, että siinä on 2,4 vain tuo vaikeusaste kerroin. 8, 7.5, 7.5, 8, 7.5. Barcelonassahan hypätään maailmanmestaruuskisat vielä ensi kuussa ja sieltäkin tulee siis Eurosportilta reilu kattaus. 55 pistettä kuitenkin Reisingerille tuosta hypystä. Villo Kormos, hänelläkin edellisellä kierroksella jäi parannettavaa, nyt tulee sisäänpäin 2,5 volttia taittain, siinä on kerrointa 2,8. Paljon parempaa kuin eilinen, vaan edellisen kierroksen hyppy. Pääsääntöisesti 7,5 tuomareilta. Kyllä siellä välähtää 8kin.
mutta voimaan jäävät 7,5 ja 63 pistettä komeasti. Villo Kormos kokoaa itsensä tuon edellisen kierroksen pikkuisen epäonnistuneen hypyn jälkeen. Noemi Patki. Hänellä on kierrehyppy taaksepäin 2,5 volttia puolella toista kierteellä taittaen. Siinä on vaikeutta 3,2. Kokenut kilpailija. No nyt alkaa löytyä Noemi Patkilta vähän sitä, mitä odottaa sopi. Puhdas hyppy, vaikka se näytti jossain vaiheessa, että se menee hiukan yli, mutta hyvin korjaa tuolla lopussa. Niin kuin näette, ei päästä sitä niin yli kuin mitä se oli menossa. Siinä nyt tietysti hidastus näyttää, kuinka jalkojen ojennus aavistuksen hajoaa. Huippupisteet. Seiskat jäävät voimaan ja kerrointa on niin 67,2. Hyvää Patkilta. Kanna Krasnolczyk. Taaksepäin 2,5 volttia. Taittaen 2,9 on tässä kerroin. Pikkuisen liian aikaisin avaa tuon pakettinsa. 6, 6.5, 6.5, 6.5, 7. Paikkaa sen, mitä paikattavissa oli tuossa vaiheessa, kun kerää aukeaa kyllä yllättävän aikaisin. Mutta tuosta jää voimaan ihan siihen nähden hyvä, mitä oli pelko olla tuon hypyn. Laura Marino hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittaen 2,9 kerroin ja seitsemäntenä kahden kierroksen jälkeen. Näytti, että hän matkustaa kyllä kauaksi tuosta laudan tai tuon kerroksen suuntaan, mutta siitä huolimatta pystyy hyvin kokoamaan ja tekee hyvän hypyn, vaikka tietyllä tavalla tosiaan hyppää pituutta enemmän kuin ylöspäin. Ja Marinolle melkein 60 pistettä tuosta hypystä. Kakkoseksi jää Villo Kormosin taakse. Siellä on Kormos Marino Batki tällä hetkellä kolmen kärki, kun puolet kolmannen kierroksen hypyistä on hypätty. Ja sitten Julia Koltunova eteenpäin 3,5 volttia taittain. Ja se on Koltunovalta hyvä hyppy. Tosiaankin Koltunovan toinen hyppy karsinnassa oli heikko ja sen takia hän jäi viidenneksi alkukilpailussa ja Koltunovalta kyllä sopii odottaa parempaa ja nyt ainakin nähdään hyvä hyppy. Ja se Koltunovan toinen hyppyhän oli huikaiseva hieno. No niin, ihan samaa tasoa. Koltunova on hypännyt kaikilla yli 70 pistettä kaikilla kolmella hypyllä. Eli nyt alkaa näyttää Koltunovalla siltä, miltä sopii odottaakin. Maria Kurjo. Neljäs alkukilpailussa ja nyt hän hyppää sisäänpäin 2,5 volttia taittaen 2,8. Kerrointa ja hyvä hyppy Kurjolta. Oikein hyvä hyppy. Seven,
Julia Kohtunovan johtopisteet 220, sinne ei Kurjolla ole mahdollisuuksia, mutta kun kakkosena on Villo Kormos 185 pistettä, eli yli 35 pistettä jäljessä johtavaa, niin siihen väliin on kyllä nyt Marja Kurjolla mahdollisuus, ja siihen hän menee nimenomaan. 63 pistettä ja 197 pistettä. Sarah Barrow. Eteenpäin 3,5 volttia taittain. Kolme tasan kerrointa ja neljäntenä lähtee tähän hyppyyn toisen kahden kierroksen jälkeen, siis neljäs. Jäi kiire, tuli. Nopea kerän aukaiseminen, paketin aukaiseminen ja aika roiskeinen veteen tulo. Kuutta puolta seiskaa sai alkukilpailusta ja samaa taitaa tulla nytkin. Tämä oli yksi niitä vaikeimpia, tai ei vaikein, mutta siis hankalimpia hyppyjä jostain syystä Sarah Barrowlle myös alkukilpailussa. Ojennukset tässä vaiheessa oivallisen hienot. Kiire tulee, niin kuin näette, niin aavistukseen vielä on kerää aukaisematta kokonaan, kun vesi yllättää. Kuutta puolta jää voimaa. Alle 60 pistettä. Eli sitten viimeistä edellinen tällä kierroksella Tonia Couch. Oi. Pituutta hyppää myös Tonia. Tuo sama hyppy, jonka näimme Barrowlta edellisessä. Barrowhan on kolmantena nyt, 191,3 pistettä. Ja ja 54 pistettä. Seitsemänneksi vasta. Ja sitten ylivoimainen johtaja kahden kierroksen jälkeen Julia Propopchuk hyppää kolmannella hypyllään taaksepäin 2,5 volttia taittain. Siinä on 2,9 vaikeutta, eli se on hänen sarjansa helpoin hyppy. Kyllähän se tuolla tavalla tehden saa ainakin lähelle sitä 70 pistettä, mitä hän on tähän mennessä napannut molemmista ensimmäisistä hypyistään. Julia Kolttunovahan on johdossa ja hänellä on huonoin pistemäärä 71,3 tuo avauskierroksen ja sen jälkeen 75,9, 73,5. Nyt ei ole mitään muuta ongelmaa muuta kuin tuo kerroin, mutta kyllä tästä yli 70 pistettä tulee, on se niin upea hyppy. Kyllä, 73,95 ja ykköseksi 3,35 kymmenysosaa eroa kakkoseen Julia Kolttunovaan kolmen kierroksen jälkeen, kun siis kaksi kierrosta vielä edessä. Ja edelleen kisassa hyvin mukana Ira Laatunen, vaikka nyt viimeiseksi putosi. Pikkuisen nauhalta tulee tämä Kyuduong, pikkuisen viivästettynä tuo taaksepäin, sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Se on neljännen kierroksen avaus. Hyppy, oikein hyvä veteen tulo, paras Duongilta tähän mennessä. Toki hänen sarjansa helpoin hyppykin. Ja nyt olemme suorassa lähetyksessä taas 56 pistettä, eli sen verran tuossa jäätiin mainoskatkon alle, että muutama sekunti otettiin nauhaa taakse. Ja sitten on Iira Laatunen vuorossa ja häneltä tulee kierrehyppy taaksepäin 2,5 volttia puolella toista kierteellä. Se on Iiran vaikein hyppy, 3,2 kertoiminen. Toivottavasti nyt onnistuu, niin tuo viimeinen 12 sija jää historiaan tai
sen luovuttaa toivottavasti Iira pois tämän hypyn jälkeen. Siinä vähän jalat. Pikkuisen on roiskeinen veteen tulo ja jalat siinä vähän ojennuksesta irtoavat tuossa heti lähtövaiheessa. Tässä nähdään noin. Ei nyt missään tapauksessa. Huono ei missään nimessä. Kerrointa on, joten katsotaan nyt lähteekö 60 pistettä. Ei viittäkään, 10-5 jää nuo. Oi oi, harmin paikka. Kyllä nyt näyttää vahvasti siltä, että ennen viimeistä kierrosta on kyllä viimeisenä Iira Laatunen, mutta loppukilpailupaikka on jo kova juttu. Sofia Reisinger eteenpäin, 3,5 volttia taittain. Sen olemme nähneet useasti ja sehän on se tasan kolmen kerroin. On roiskeinen on tuo veteen tulo. Siihen asti kaikki hyvin. Aika korkealle hyppää. Pikkuisen liian hidas on tuo volttien rakentuminen. 54 pistettä, eipä hänellekään kovin paljon nyt tullut. Villo Kormos, kierrehyppy taaksepäin, 1,5 volttia 2,5 kierteellä, 2,8. Hyvä on. Kormos nousee. Todella hyvin nousee. Edellinen hyppy oli jo loistava ja nyt tulee erinomainen veteen tulo. Toki ongelma on se, että jos ongelmia halutaan hakea, että tässä on ainoastaan 2,8 kerrointa. Villo Kormosin sarjahan on helppohko. Siellä ei ole kuin viimeinen hyppy, joka on 3 tasan. Kaikki muut ovat alle 3 kertoimisia. Mutta onpa hyvä. Nyt on kyllä valmis tuo hyppy, kun tullaan veteen. Siitä pitää tulla hyvät pisteet. Kyllä melkein 70 pistettä, 8 ja 8,5 jää voimaa ja siellä ollaan jopa pronssimitalitaistelussa, miksi ei? Noemi Patki 7. tässä vaiheessa 3 kierroksen jälkeen ja nyt tulee sitten sisäänpäin 3,5 volttia kerien. 3,2 kerrointa eli vaikea hyppy. Menee yli. Ikävä homma, mutta selkeästi yli menee tuo hyppy. Siinä on kertaalleen urallaan Euroopan mestaruuden voittanut Batki nyt kyllä vaikeuksissa. Alle 45 pisteen jää ja se on tosi heikkoa. Villo Kormos edelleen johtaa tässä vaiheessa 4 hypyn jälkeen. Ganna Krasnolcik, hän hyppää ulospäin 2,5 volttia kerien. Siinä on 2,7 kerrointa eli taas kuuluu osastoon vähän helpommat hypyt. Hyvä on. Hän lähtee hyvin, mutta kun hän hyppää niin paljon tuonne
pituussuuntaan, niin siinä on silti yllättävää kiirettä, mutta kyllä hyvin rakentaa ennen. Kyllä, se on ihan siisti hyppy. Ei Krasnolcik varmasti tästä ihan, no kuutta puolta vain, seiskaa olisi kyllä ehkä odottanut, seitsemänneksi menee. Laura Marino viimeistä edellisessä omassa hypyssään, eteenpäin 3,5 volttia kerien, 2,7 ja kuudes kolmen kierroksen jälkeen, se on hyvin. Eli samalla siellä kuin alkukilpailun jälkeen. Oli sitten alkukilpailu loppui. Oikein hyvä. Laura Marinolla ei ole yhtään kolmen kertoimista hyppyä sarjassa, ja kun Alin on 2,4, niin kyllä sillä noin helpolla sarjalla on erittäin vaikea päästä tuonne mitalitaisteluun, vaikka tekisi kuinka hyvin noita, kun siellä on kuitenkin huippuhyppääjillä enemminkin niin, että yksi tai kaksi korkeintaan on kakkosella alkavia kertoimia. 60 pistettä rikki kuitenkin. Julia Koltunova. Hän on kakkosena kolmen kierroksen jälkeen ja todella kova mitali suosikki, vaikka niin kuin sanottu jo monta kertaa viides vasta alkukilpailussa. Sisäänpäin 3,5 volttia kerien. Ja on loistavaa. Nopeat voltit, erinomainen veteen tulo. Tästä tulee hyvät pisteet. 7.5, 7.5, 8.5, 8.8. Kyllä. Hidastettunakin se näyttää hyvältä. Ei ollut kuin 4 pistettä jäljessä Propopchukia kolmen kierroksen jälkeen. Ja nyt kun tulee 75 pistettä, 2,8 jää voimaan, 1,7, niin kyllä joutuu Propopchuk koville tässä. Neljännelläkin kierroksella vielä. Sehän on mukava, että kilpailu on jännittävää. Ja Maria Kurjo hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittain. 2,9 kerroin. Pikkuisen roiskeinen veteen tulo. Muuten oikein nätti hyppy sekin. 7,5 on helppo ennustella tuohon. 6,5, 7, 6, 6,5. Tuomarit ovat vähän kitsaampia, sinne jää nimittäin 2,6,5 voimaa ja 1,7 vain. No niin, Sarah Barrow, Tonya Couch ja Julia Propopchuk neljännen kierroksen hyppäjistä jäljellä. Sarah Barrow aloittaa ja sieltä tulee ulospäin 2,5 volttia kerien. Hyvä veteen tulo, ja tämähän on yksi niitä Sarah Barrown suosikkihyppyjä, jonka hän yleensä tekee hyvin. Sarah Barrow sai tästä ehkä pettymyksekseen 63-45 alkukilpailussa, mutta kyllä tästä nyt ainakin saman verran tulee, ja 65 pistettä, jos menee rikki, niin voi Sarah Barrow olla oikein tyytyväinen. Hyvin korjattu vielä tuolla veteen tultaessa, eli ei saa niin paljon. 7,5 jäävät voimaan. En muista, että se oli vähän helppo 2,7 kertoiminen, niin siitä olisi 8 kyllä pitänyt tulla hyville pisteille päästäkseen. No niin, ja siellä on jo Tonya Couch 8. vasta alkukilpailun 2. Taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä on 3,2 arvoinen hyppy. Mutta ei, nyt ei ole loppukilpailussa missään tapauksessa Tonya Couch
ollut oma itsensä, tai jos on ollut oma itsensä, niin ei ollut sitä alkukilpailussa, koska alkukilpailu sujui paljon paremmin. Ikävä roiskeinen on veteen tulo ja ei siitä seiskaa taida tuomareilta heltyä. Kahdeksas jo kolmen kierroksen jälkeen ja nyt kuudenneksi menee. Ja vielä on tulossa Propopchuk, joka tiputtaa hänet vuoren varmasti seitsemänneksi. Ja kun oli alkukilpailun kakkonen, niin ei se valmennusportaallakaan ihan hirveitä hymyjä herkistä sieltä. Ja sitten Julia Propopchuk, joka on joutunut yllättävän koville Koltunovan kanssa. Koltunova sai tästä neljännestä hypystään 75,2 ja nyt lähdetään käsiltä taaksepäin 3 volttia. Se on melko hyvää, mutta ei tässä vielä mitään irtiottoa missään tapauksessa. Propopchuk saa vieläkään Koltunovaan. Varmasti pitää ykkössijansa sen verran muutama 4 pistettä, siinä oli etua. Eikä tämä missään tapauksessa huono ole, mutta täytyy muistaa, että tosiaan 75,2 pisteen hyppy oli se Koltunovan hyppy tällä kierroksella. On kerrointa, se pelastaa, mutta pieniä virheitä on. Veteen tulokaan ei ole niin Propopchuk-mainen kuin normaalisti ja jää kakkoseksi. 67-65, eli on nyt 4,2 pistettä jäljessä Koltunovaa. Hymy edelleen, mutta onko vähän väkisin puristettu hymy? Hän oli sentään aivan ylivoimainen tuossa alkukilpailussa. Tonia Coachia voitti 40 pistettä ja nyt on sitten Propopchuk kakkonen, kun yksi hyppy on jäljellä. Siinä on sitten viimeisessä hypyssään Kiu Dung. Saksalaisyleisö kyllä hurraa. Mutta ei vieläkään sitten ihan hirvittävän hyvää hyppyä saa tuon. Pikkuisen polvien ojennuksessa toivomisen varaa. Se on tietysti helppo sanoa tästä superhidastuksesta. Roiskeinen veteen tulo, vaikka se muuten yllättävän siistiltä näyttää ja valmiilta tuo hyppy siihen mennessä. Pistettä rikki kuitenkin, vaikeasta hypystä 3,2 kerroin auttaa ja 62.40 tulee Duongille ja sitten on Iira Laatusen viimeinen hyppy ja nyt olisi onnistuttava tässä taaksepäin 2,5 volttia taittain hypyssä, siinä on 2,9 kerrointa, nyt pitäisi onnistua oikein hyvin, jotta välttäisi tuo viimeisen sijaan tässä loppukilpailussa, eli 12 sijaa Euroopan mestaruus loppukilpailussa on hyvä, mutta vielä mukavampi olisi, kun joku jäisi selän taakse. Ei se huono ole, mutta kyllähän taas aika lailla roiskeinen on tuo veteen tulo, eihän siitä mihinkään pääse. 5, 6, 5.5. Se voi olla, että 50 pistettä ei ihan saa Iira kasaan tästä hypystä. Ei ihan, 47.85, 252 pistettä. Eli pikkuisen pisteen verran enemmän sai kuin alkukilpailusta kasaan, eli siinä mielessä tietysti ihan hyvä. Sofia Reisinger ulospäin 2,5 volttia kerien 2,7 kerran. Five and a half.
Ihan hyvä alku, mutta sitten aika hidas on tuo kerän purkaminen ja se aiheuttaa tuon veteen tulon ongelmat. Joo, ylihän se menee ihan selkeästi. 43,2. Ja sitten tuo Unkarin kaksikon jälkimmäinen osapuoli Villo Kormos eteenpäin 3,5 volttia taittain. Hän on neljäntenä, eli siinä olisi sitten paikka jopa tuonne pronssimitaliin, jos oikein hyvä onnistuminen tulee, mutta ei tule. Ikävä kyllä ei. Siinä meni se mahdollisuus. Nyt kannattaa katsella jo taaksepäin, eli tuleeko sieltä takaa joku ohi. Neljäs sija on ihan maksimi, mitä tämän hypyn jälkeen voi odottaa, jos ei sitten kaveritkin tee yhtä pahoja virheitä viimeisissä hypyissä, mutta tuo on kyllä jo aika rajusti ylimenevä hyppy, joten siitä ei kyllä yksikään tuomari voi jättää rankaisematta. Harmin paikka. Siinä ei voi mitään niin kauan kuin tuo pyöriminen on kesken, niin se on kesken ja vain 31 pistettä, voi voi. Noemi Batki on kahdeksantena. Ulospäin 2,5 volttia. Kerien pikkusen odotin, että tässä voisi olla Noemi Batki, joka nousee kovastikin tässä loppukilpailussa tuolta alkukilpailun kahdeksannelta sieltä, mutta niin ei käy, vaikka tämä viimeinen hyppy on hyvä. Mutta se onkin hänen helpoin 2,7 kertoiminen hyppynsä. 7.5, 8.8. Yli 60 pistettä komeasti, 8 ja 2 jää voimaa ja sillä korjailtiin asemia sen, mitä oli enää korjailtavissa. Sitten hyppyvuorossa Ganna Krasnoltsik Ukrainasta ja hänelle on kierrehyppy eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä taittain. 2,9 on tämän kerroin. Oikein hyvä. Hyvä päätös, hyppy. Se on sanottava, että tällä hetkellä edelleen Koltunova ja Propopchuk ovat kaksi kärjessä, vaikka siellä on tätä alkupäätä jo hypännyt viidennenkin hypyn, eli Koltunova ja Propopchuk kaksikko neljällä hypyllä on vielä edellä, mutta mitäs nyt tapahtuu sitten, kun Krasnoltsyk saa pisteensä? Put your hands together for Ukraine. 56,5 pistettä ja ei vieläkään lähellekään. Ei lähellekään kärkikaksikkoa, joilla on vain 4 hyppyä siis takana. Laura Marino eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä taittain 2,9 kerroin. Ja niin kuin sanottu, Laura Marinolla kaikki hypyt alle kolmosen kertoimisia, joten tämä 2,9 on hänen vaikein. Siinä on kyllä jalkojen ojennuksissa vaikeuksia. Onhan se selvää, että tässä vaiheessa kilpailu alkaa varmasti jo väsymyskin painaa siinä vaiheessa, kun ei enää ihan tuonne kärkipaikoille ole mahdollisuuksia. Täällä on alkukilpailut kuitenkin käyty jo tämän päivän aikana ja nyt ollaan viimeisessä loppukilpailuhypyssä, niin se keskittyminen ja keskittymisen herpaantuminen alkaa näkyä väsymyksen myötä niissä kilpailijoissa, jotka tosiaan eivät taistele tuolla ihan kärjessä.
No nyt mennään Julia Propopchukin ohi kuitenkin. Koltunova johtaa edelleen neljällä hypyllä ja sitten tulee Laura Marino ja sitten pisteen jäljessä on Julia Propopchuk neljällä hypyllä. Julia Koltunova, tässä on kyse kultamitalista Euroopan mestaruudesta. Taaksepäin 2,5 volttia, 1,5 kierrettä taittaen ja 3,2 kerrointa, se on kova. Yhtä samanlainen ja itse asiassa täsmälleen saman hypyn hyppää sitten kisan viimeisenä Julia Koltunova. Aha, Julia Propopchuk, tämä on hyvä. Mitenkähän tuomarit suhtautuvat tähän? Se on hyvä hyppy. Ei se ainakaan vielä missään tapauksessa kokonaan ole menetetty se mahdollisuus, että tässä on Euroopan mestari. Katsotaanpa nyt hidastettuna, niin nähdään oikein kunnolla. Kyllä ojennukset ovat kunnossa, mutta tuosta kulmasta ei tuota veteen tuloa nähnyt. Se oli nopeasti valmistunut hyppy sillä tavalla, että ihan tuossa viime hetkillä sai veteen tulon kuntoon. Ja 8,1 seiskapuolikas, 75,2. Se on joka tapauksessa jo tämä on uusi Euroopan ennätys pisteissä, 371,1. Huima, kaksi viimeistä hyppyä, 75,2 Koltunovalla, ja hän on kyllä vahvalla otteella kiinni tuossa kultamitalissa, nimittäin nelisen pistettä hän oli Propopchukia edellä. Maria Kurjo. Se on hyvä. No, sama hyppy kuin äsken nähtiin Koltunovalta. Todella hyvä. Ei saa samanlaisia pisteitä kuin Koltunova. Koltunovahan sai 7, 7,5 ja 3,8. Tästä tulee 7. Veteen tulosta ne erot varmasti tulivat. Mutta ei se paha ole tuo veteen tulokaan, toki se on aika roiskeinen. 67,2, ihan hienoa, ja kakkosena tässä vaiheessa. Eli pronssimitalissa kiinni, kun siellä on tosiaan Propopchuk viimeisenä. Entäpä sitten, mitä tekee Sarah Barrow viidentenä? Erittäin vaikea, tai ei nyt erittäin, mutta vaikein hyppy hänellä. Yksi niistä, jotka ovat 3,2, eli sama hyppy kuin Kurjolta ja Koltunovalta, mutta kuinka selvittää sen Barrow? Hyvin. Siinä hypyssä, jos jossain ongelmia oli, oli tuo lähtövaihe ja siinä, miten hän pääsi ojennuksiin, mutta veteen tulo oli hyvä. Ja vähän jalkojen ojennus hajoaa, mutta hyvin korjaa. Tekee tuon pelastuksen vielä, veteen tulo pelastuksen, ettei. Ladies and gentlemen, give it up for Great Britain, Sarah Barrow! 7 jää voimaan. Eli jää Kurjon taakse. Representing Great Britain, Tonya Couch. Reverse, 2.5, and a with Tonya Couch, joka on ollut vähän pettymys, tai aika paljonkin pettymys ulospäin. 2,5 volttia kerien. Se on hyvä hyppy, mutta nyt oli paineet jo menneet. Alkukilpailun kakkonen, nyt vasta 7.4 hypyn jälkeen. Tällä varmaan ehkä sijoitus pari voi tulla ylöspäin. Se on sen verran hyvä hyppy, mutta se ei paljon varmasti lohduta, koska Tonya Couch oli ehdottomasti mitalisuosikkeja tähän kilpailuun lähdettäessä, eikä vähiten sen alkukilpailun kakkossijan takia.
Siinä ei kauheasti roiskeita ole veteen tultaessa. 7,5 ja 8 jää voimaan. Yli 60 pistettä ja 4 tässä vaiheessa, eli viidenneksi jää sitten, jos ei. Ja kyllä jää viidenneksi, vaikka Julia Propotsukki vähän epäonnistuisikin. Niin. No niin, mutta tämän kilpailun viimeinen hyppy, ja hän on 4 pisteen takaa jo matkalla. Ja 75,2 pistettä sai Koltunova viimeisestä hypystään, joka on juuri tämä sama hyppy. Taaksepäin 2,5 volttia puolella toista kierteellä taittaen. Eli 79 pistettä pitäisi tulla, että ykkössijaa irtoaisi. 79,4 pitäisi tulla, mutta nyt pitää jännittää kyllä loppuun asti. Tuo on juuri huippuhyppy ja se saattaa olla kyllä kultamitalihyppy. Ei ihan itsevarmuus ole huipussaan vielä ainakaan ilmeistä päätellen. 8,5-9 tulee. Mitä riittääkö? 79,4 pistettä on se, mitä pitää tulla. Tai sillä on tasoissa 79,4. 81,6 ja se riittää. 3,5 ja kultaa menee sittenkin Ukrainaan Propopchukille, hallitsevalle Euroopan mestarille, joka uusii viimevuotisen mestaruutensa, mutta pistipä tiukoille Julia Koltunova Propopchukin. Nimittäin tosiaan Propopchuk voitti yli 40 pisteellä alkukilpailussa seuraavaksi parhaan, joka oli siellä. Tonia Kautz. Mutta nyt oltiin sitten niin hilkulla, että ei ole tosikaan, mutta hienosti hallitsee hermonsa ja tekee kilpailun parhaan hyppynsä Julia Koltunova. Anteeksi, Julia Propopchuk tietysti, kaksi Juliaa, jotka meinaavat mennä sekaisin. Tässä on Ukrainan Julia, eli Propopchuk, joka voittaa. ...373,3 pistettä, ja ne ovat sellaiset pisteet, että sellaisia ei ole Euroopan mestaruustasolla ennen nähty. Ei myöskään tuo Julia Koltunovan 3,7,1,1, sekin on uusi Euroopan ennätys, mutta on siis tosiaan kakkonen tällä kertaa. Ja Maria Kurjo sitten aika reilulla erolla kolmosena, ja Iira Laatunen jäänyt tässä kilpailussa loppukilpailun viimeiseksi, mutta tosiaan EM-kisojen 12 sijaa, se on huippusuoritus. Ja huomenna sitten miesten 3 metrin ponnahduslautaa kello 17.30 alkaen Suomen aikaa. Eli huomenna tulee uimahyppyjen EM-kisoista 2 kilpailua ja tuo on ensimmäinen niistä. Ja tervetuloa silloin jälleen seuraamme uimahypyn pariin. Kiitokset tämän illan seurasta.